We have to stop because it came some stone or something through Timo's seat, up in the ass of Timo. This part, what can you tell us about the conditions on the next loop of stages? It will be shit, I think. Do you think it's raining? I don't know. I am not a meteorologist, and this is the shit in the rally when we have this kind of weather. It's sitting here and guessing. I don't know. Yeah, we don't have really the right tires chosen for this rally. Because we thought that it will be more wet, and our tire package is more on the wet side. So we have never been able to be on the same tires than Loeb. So it's difficult to do the same. Our information, there was should be no rain, and I had the hardest tire, and she seems to know. How does he know everything? They must have some very good meteo system. I don't understand. We had should be no rain. I took the hardest tire, and But you only pay 48 seconds. Yeah, but we were little. Like driving, you know, in the trousers all the time. Täysin ylitystä 40 on mennyt, olisi aivan sen helppoa. Onko tämä helppo? Ja onhan tässä aikaa rupatella kohtalotoveri Rovanperän kanssa. Tämä on jo todella huvittava tilanne. No mennään vaan. En tiedä, ei tässä tule yhtään mitään suoraan sanoa. No on se aika koominen juttu, Bussa, ihan oikeasti. Kaksi suomalaista Peugeot-kuskia nilkuttaa tuolla tienposkessa ja juttelee tekniikkamurheista. Joo, mä ensimmäistä kertaa kun mä pysähdyn ja juttelen tallikaverin kanssa pätkällä ja sit mä jatkoon. Harmi, et ei ollut kahvia siinä, mä olisin voinut juoda nekin. Kyllä tää on... How upset are you? Just now a little bit, yes. But how much? I don't know. A lot, in fact. Yeah. Yes, no power steering. And we have two long stages to go. I'm fed up with this car. Top speed. Not yet, but it's quite fast. Yeah. It was raining. What kind of a tires you had? Black round Pirelli. Congratulations, Juha. Thank you. Tommi, nyt on selvinnyt, että Carlos Sainz on maailmanmestari. Millaisin tuntein olet tätä tietoa odottanut? No ei, et on mitään muuta ole sitten muuttanut enää, kun se niinku toiveet oikeastaan romuttu ensimmäisenä päivänä, ja kyllä se niin kuin harvinaisen selvä tilanne siinä mielessä on. Hei, aloittaisi kohta uudestaan. Halo. Niin. The blocks are there. And there's a lousy record moment, so... Mitä? Mitä? Karloksen auto syttyi palaamaan 0,5 kilometriä ennen maalia. Ja pysähtyvät sammut. Ihan totta. Ne ei jaksa työntää maaliisti. Peli on selvä. Ei oo totta. Ei oo totta. Ei oo totta. Voi hemmetti. No. Jaa, ei tässä nyt varmaan sitten lähetä mihinkään. Mistä meni huoneeseen? Karloksen auto on syttynyt 0,5 kilometriä ennen maalia palaamaan, ja ne ei jaksa työntää sitä maalia. Ei varmaan. Carlos. His car caught the fire just 0.5 kilometer before the end of last day. And they can't